Kyllä se alkaa kasvaa siinä sitten. Joo, no ei pahaa. Ei. Lipa on tässä vieressä. Pepateeni kuitenkin. Pepateeni on hyvää. Tää. Lipa on tossa, mutta lipa ei pysty, kun se on uimassa. Tää. Ei pysty, kun se on housuja. No niin, pepateeni se auttaa sen hyvää. Onko se Anglia ollut joskus? Se on varmaan 5-8 Angliaa. Velipaja oli samanlainen. Tää. Velipaja on vegaani. Ai se siiviperäinen. Joo. No ei se haittaa silleen, jos mä rakkulaita tulee. Tää. Ai on tullut sinne alas. Voi piitikulee. No, mä luulen, että pannaan sitten tuplapepanteeni. Tuplapepanteeni. Joo. Haetaan sitä 3 viikkoa ja sitten jos se ei auta, niin ei ihme, se on saatana kunnon lääkäliin vittu. Ja älä vittu mulle soittele, älä vittu mulle vittu. Tää. Niin. Ei kun sanoin vähän leikillä. Onko oikein lääkäri? Tää. Joo. Kerron terveisiä. No, palataan. No, molkku. Ei ku, moikku. Ei ku mitä? Ei mitään molkku. No ei mitään. Selvä.